rahassa ja ensimmäinen kokonainen päivä. Kello on suunnilleen 9 aamulla. Olen asuttu asiaan 3 tunnin kierroksella täällä Prahassa. Tutustutaan vähän historiaa ja nähtävyyksiä. Tuossa saatiin toinen pieni alkubriefi, että en nyt ole tietysti koko historiaa kertomaan, että se löydätte jokainen vaikka netistä. Ja ehkä parempi, että katsotte sieltä faktat kuntoon, kuin että minä alkaisin niitä toistamaan. Mutta muun muassa sellainen mielenkiintoinen fakta kävi tuossa ilmi, että tämä on alun perin ollut 4 ilmeisesti kaupunkia, jotka on yhdistynyt sitten yhdeksi isoksi kokonaisuudeksi. Nyt lähdetään tälle kierrokselle. Kierrosta ollut tähän asti, että paljon on opittu historiasta ja esim. Venäjän alaulemisesta. Ja muun muassa tiedetään nyt paikka, missä tsekkiläiset käy torilla tavataan juhlissa ja näin poispäin. Että ollaan ilmeisesti vielä jotain linnoitusta menossa katsomaan. On jo muutenkin mielenkiintoista tässä edessä. Paljon tulee mielenkiintoista nippelitietoa ja varmasti paljon myös unohtuu nopeasti, kun englanti ei ole ihan se vahvin kieli itsellä, mutta on kyllä ihan mielenkiintoinen kierros. Eilenkin käytiin katsoa tätä astronomista kelloa, mutta ehkä sitten oman googlettelun ja Wikipedian avulla ei ymmärtänyt ihan niin paljon, kun nyt meillä on hyvä opas tässä ja saatiin paljon lisää tietoa ja kuultiin historiasta ja näistä torneista ja kellon toiminnasta ehkä vielä vähän paremmin ja ymmärrystä tuli siihen, mutta mä en ole vieläkään selittää sitä kaikkea teille, että tulkaa itse katsomaan tai googlettakaa Googlesta, niin löydätte paremmin sitä tiedot. Kerrotko tuossa alakerran ovesta? Joo, mä tuli kysyttyä vielä toi alakerran ovi, että sieltä pääsee ilmeisesti tuo kellotornin alapuolelle. Ja tässä on vielä vieressä monta muutakin tornia, että ne on tätä samaa isoa rakennelmaa. Ja sit tuli kysyttyä vielä tästä astronomisen kellon alapuolelta, että mitä tää ovessa on, niin ilmeisesti sen takana on ollut kellari ja vankila. You're in jail. Eikä täällä olisi 30 astetta lämmintä, niin tää on kuulemma tosi raikkauspaikkoja, missä voi vähän niinku fressata itteensä ja se on vähän uudempaa tuotantoa ja tuo takana näkyy sitten tuollainen kirkon sisäpuolella tuonne kattokruunu, joka on kuulemma tsaarin kruunun näköinen tai tapainen, niin se on tosta ovesta kun mennään sisälle. Saavuttiin tänne Charlesin sillalle. Tää taitaa olla niitä yksi kuuluisimpia ja suosituimpia paikkoja ottaa kuvia vaikka täällä Prahassa. Ja siellä taustalla näkyy sitten Vituksen katedraali. Nimi saattaa herättää jossain suomalaisissa tietysti vähän huvitustakin. Että mut on kyllä komeen näköistä. Tämä sijailu on tämmöinen paikka, mihin liittyy hyvä tarinakin ja liittyy jokeeseen heitetty kuollut ihminen ja näin poispäin. Mutta tässä on tämmöinen paikka, mihin voi laittaa käden ja sitten voi toivoa ja toive sitten toteutuu todennäköisesti, että upeassa maisemissa silta on upea. Ollaan päästy sillan toiseen päähän ja nyt on ilmeisesti niin sanottu Prahan Venetsia siellä alhaalla. On kyllä upeat maisemat ja jos siellä asuu tuon joen tai kanavan varrella ihmisiä, niin
Niin on kyllä aika kivat maisemat siitä ja voi laittaa tuohon joen varrelle kukka-asetuksia vaikka mitä. Ja kyllähän toi näyttää upealta tästä sijoiltakin katsottuna. Tuonne Saint Vituksen katedraalia ylös on ilmeisesti aika jyrkkä mäki. Ymmärtääkseni kävelenkin aika tiukka nousu. Ja on tässä jo kelattu ja liikuttu niin paljon, että ei lähdetä nyt kelaamaan niitä ylös. Niin me on ne 3 päivän julkisen liikenteen liput, niin ilmeisesti niin ja saadaan mennä ylös. Niin tässä odotetaan seuraavaksi junaa. Aivan hyvin se. Pelaa. Aivan. No niin, nyt löydettiin matala lattia juna ja ollaan matkalla ylös Saint Vituksen katedraalille. Mä veikkaan, että matka käy tällä vähän kevyemmin. On voimia sitten kiertää vielä siellä ylhäälläkin. Saint Vituksen katedraalille ja junalla pääsi helposti ylös. Tää on kuulemma maailman suurin linnoitus tai linna. Aika vaikuttavaa. Itse täällä Saint Vitus katedraalissa. Tää on Tsekkien isoin kirkko, ei pelkästään Prahan. Ollaan täällä uudessa päädyssä, jossa noi kivet ja seinämät on tehty nykypäiväisin konstein ihan koneella veistetty, mutta tuolla takapäässä on sitten sellaista vähän rososempaa käsin veistettyä kiveä. Tosi hienoja noi ikkunataideteokset ja lasi-ikkunat, mitä vielä onkaan, niin on kyllä valtavan hienoja. Takana näkyy tällainen perinteinen kirkkomosaiikki. En ihan tarkoitunut työtapa, mutta sitten tuossa oikealla taas näkyy tuollainen vähän erilainen mosaiikki. Tai sitten sellaisessa voi kanssa sanoa, niin se on kyllä maalattu suoraan tuohon lasiin. On kyllä todella hieno kanssa se. Ja sitten tietysti myös tuollaisista pikkupolaisista koostuvat mosaiikit, ne vasta hienoja onkin. Että työtapoja en niin tarkasti tunne, mutta tällaista kuulin. Kaupungissa on useampia näitä jänniä kelloja, ei ole pelkästään se astronominen kello. Tuossa takana on tuollainen kello, missä on 2 kelloa ja ylempi näyttää tunnit ja alempi näyttää minuutit. Et pitää osaa lukea sitä molempia, että saa tietää ajan. Meidän turistikierros on ohi nyt. Ollaan tässä Vituksen katedraalin aika lähellä ja oli itselläni jano ja vähän puhki tosta kierroksesta, että sanoin tossa, että tullaan jotain juomaa ja tässä oli tämmönen ihan semiedullinen paikka ja näin oli tästä homemade limonaadia, niin pakkohan sellaista testaa. Ihan raikas. Aamulla käytiin semmoinen 3 tunnin turistikierros ja sen jälkeen mentiin ajella vähän noin julkisilla ympäriinsä ja katseltiin vähän maisemia ja meininkiä. Siinä tuli pientä sadetta ja ukkostakin välissä. Käytiin siinä parin kaverin kanssa syömässä ravintolassa, missä juna toi pöytään ruuat. Se ei ollut GoPro messissä, mutta pientä kännykkäklippiä tähän ehkä siitä. Ja otettiin tuossa vähän lepoa ja pientä videoeditointia väliin. Ja nyt lähdetään Splitliin hakemaan vähän vettä ja muita tällaisia pieniä elämän perustarvikkeita. Ja saattetaan käydä ehkä yhdellä jopa tuossa Prahan yössä.